Kitiseekö kasvu? Eikö mene riittävän hyvin? Jos ei, pidä kiinni tuolista. Kerron tässä kolme rankkaa, mutta hyödyllistä väitettä. Myyt joko väärää tavaraa väärille ihmisille tai väärällä tavalla. Todiste on numeroissa. Virhe 1. Tylsä tarjoama. Kaikki olemme sitä mieltä, että tuotteemme ja palvelumme ovat hyviä, koska ne on mennyt kaupaksi. Mitä jos ne ei ole lähelläkään optimia? Tuotteen myynnissä joudut hintakilpailuun ja bulkkiintumisvaaraan. Lääke luo ratkaisu yhdistämällä tuotteita ja palveluita. Toinen tylsyyden ilmentymä on keskittyä tuotteen ominaisuuksiin eikä hyötyihin. Mekin konsultoinnissa sorramme aina välillä kertomaan työn prosessista, kun pitäisi ensin kertoa prosessin hyödyistä ja tuloksista. Virhe 2. Kankea kerronta. Innostaako tarina asiakasta? Helposti argumentoimme vaan tuoteplaplaata, emmekä puhu asiakkaan huolista ja tilanteista, joissa voimme auttaa. Myyntikanavat voivat olla tehottomia. Tapaamisia ja soittoja ehtii vain rajatun määrän päivässä, mutta mitä jos rinnalle otetaan digitaalisia esittelyitä videoilla? Voimme keskustella tuhansien kanssa päivässä, niin kuin tämäkin video tekee. Kaikki haluavat lisää asiakkaita. Tee online-kerrontaa asiakkaan kielellä. Virhe 3. Innostumattomat ihmiset. Keskustellaanko oikeiden päättäjien kanssa? Puhutaanko heidän kielellään? Helposti palvelee liikaa sellaisia yrityksiä ja asiakkaita, joilta volyymi meille on pieni. Myynti ei suju, koska yleisö on väärä. Onko meillä itsellä edes oikeat ihmiset tehtävissä? Haastamalla näitä tapoja suuntaa toimintaa parempaan. Sitä muuten kutsutaan strategiaksi. Kitisevä kasvu ratkeaa paremmalla strategialla.